ollaan täällä äänistudiossa nyt tutkimassa vähän äänten tekemistä ja tuo Linnan Juha pitää meille pienen työpajan tässä äänten tekemisestä. Foley-ääniä ja varmaan musiikin tekemistä käsitellään pikkasen ja samalla vähän leikitään instrumenteille ja työkaluilla. Kyllä. Yes. Lähdetään tekemään Foley-ääniä. Lähdetään tekemään Foley-ääniä. Lähdetään tekemään Foley-ääniä. Ja jännää hommaa nämä Foley-äänet. Täällä katsellaan miten nämä pojat näitä tekee. Noin. Oho. Onneksi näitä saa kaupasta lisää. Miltä ne Aleksi kuulosti? Kyllä se teidän rutiinaa kuuluu. Mitä sä oot Aleksi tekemässä? Mä äänitän tässä hahmolle ääntä. Jotakin muminaa. Ääni pitää avata. Mame mi mo mu mami. Umami. A e i o u y ä ö. Ma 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 ma. Hei Aleksi, tee niitä koira ääniä.